Paljon ne huiput oli tässä? Eikö se ole joku 5-2? Ansia töitä, valvottuja öitä. Viikkoja tiellä, saada smarttia niillä. Silmiä painai, unihanna lainai. Noniin. Nyt lähdetään TSKM normi mopo miittiin pitkästä aikaa. Täällä on joku blogfesti käynnissä Ratinassa. Kyllä nää Tampereen oikoreitit tiedetään. Mulla on kytkinvairi lähes poikki, niin täytyy vähän säästää sitä, niin yritä minimoida tuota vaihteiden vaihdot. Mä tiedän, ei se ennen tehnyt näin, mutta nyt se pysyy. Mitä täällä Ilkimalta on harrasta? Ei, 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 päästä irti! Tammankisto! Ei, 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 ei! Ai että, kyllähän on aika mittu keli. Nyt aletaan lähestyä ruokapaikkaa, eli jengi käy vähän aggressiivisemmaksi. Kaikki haluaa ekana syömään, ettei tarvii jonottaa. Uhuh. Täällä oli jengiä valmiiksi jo aika paljon. Mä sain ottaa imu vuotoon. Joo, mistähän se mahtaa vuotaa?
Tää on ihan paska. Tää on tämmönen laatupaska, joka pysyy ristipään ruuveilla laadukkaasti kiinni. Niin, siellä ei sit oo tiivistettä välissä. Ei, oli siellä tiivistä ja sekin on jossain tossa. Ei nää ristipäät mennä niin kireelle, että ne pysyy, niin tässä on... Vedät suoraan letkun tonne tankista, niin eikö se sillä lailla? Eiköhän se sillä lailla. Heitä tarra! Hä? Ei mulla nyt oo! No siinä on isossa mopossa kumikankaalla. Viime miittivideokin tässä samassa kohdassa hoivattelin samoja asioita, mutta tosiaan nyt oli TSKM normaali miitti. Miitti on nyt saapunut päätökseen, kello on 20 yli 1 ja mä korjattelen tässä kotia. Ja tuli poliisi vastaan. Tosiaan oli ihan hyvä miitti. Itse tykkäsin sitä isojen poikien miitistä tosi paljon, kun se oli vähän sellainen jotenkin rennompi. Mutta jälkeenpäin kun miettii, niin tää mopomiittikin oli kyllä kans todella hyvä. Tässä oli tosiaan Blockfestit samaan aikaan, niin kuulemma letka oli mennyt keskustan kautta. Mä en itse tullut samaan reittiin, niin oli kuulemma pikkasen ollut poliiseja ja jengiä. Oli kuulemma ihan kadullakin ollut jengiä niin paljon, että kun Blockfestin loppui just, niin oli niin paljon jengiä, ettei venänyt oikein päästä eteenpäin. Ja aha, tässä tuli joku mun popo, haastetaan se. Tää on tätä mobolifea. Kyllä kun vakiot jää, nyt se menee ohitte. Mitäpäs, kukahan tää on? Mä en tiedä, että tunnenko mä tän tyypin. Ehkä mä en tunne sitä, mutta Tampereella on niin rento tää ajoneuvokulttuuri, että täällä voi mennä juttelemaan melkein kelle vaan.
aina tulee hyvin juttu. Missä sä kävit? Siis pikkasen mä pelästyn, että sä oot moottoripyöräpoliisi, kun sä pysähyt siihen. Juu, ei kai siinä. Tällainen video tällä kertaa. Kiitos, kun katsoit videoa ja jätä ihmeessä yläpeukku ja lyö kanava tilaukseen, jos siltä tuntuu. Ja mä lähden tästä nyt nukkumaan, että me palataan taas joku päivä asiaa, että juu. Tältä erää näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Joo, juhreisin menee nyt nukkumaan.